Tervehdys. Aloitetaan tällä kertaa aivan eksistentiaalisilla kysymyksillä. Nimittäin alkuviikosta meille kerrottiin, että vanhat suosikki etunimet, kuten Päivi, Tarja, Markku tai Herra Paratkoon, vaikkapa Jari, ovat vaarassa kuolla sukupuuttoon. Mutta hätä ei ole aivan tämän näköinen, sillä me Jarit olemme jo viime vuosituhannen lopulla tiedostaneet suhdanteiden heikkenemisen ja siirtäneet hyvissä ajoin Jarien tuotantoa Hollantiin. Eksistentiaalinen kysymys, mitä suurimmassa määrin, on tietysti myös syntyvyys, joka on tälläkin viikolla puhuttanut ja huolettanut poliitikkoja. Kun tässä ajan henkeen sopisi pikemminkin keppi kuin porkkana, niin voi tietysti kysyä, että missä viipyy ehdotus vanhan pojan tai vanhan piian veron palauttamisesta. Nimittäin vielä 1970-luvun alkupuolella vanhat pojat tai vanhat piiat joutuivat maksamaan ylimääräistä veroa, jos eivät 24 vuoden ikävuoteen mennessä olleet hankkineet lapsia tai hankkiutuneet naimisiin. Hallitus selvisi jälleen kerran opposition välikysymyksestä, kun se sai eduskunnan luottamuksen palkka- tai vientimallia koskevassa asiassa, mutta sekös ketään kiinnostaa, kun hallituksen toiminnasta näyttää paljastuvan koko ajan paljon herkullisempia makupaloja. Vielä jokin aika sitten luulimme, että RKP on huolissaan rasismista, vaikka tosiasiassa se kantoi huolta nikotiinipussien erilaisista makuvaihtoehdoista, siis ei rasismille, mutta kyllä rosmariinille. No nyt koko lakiesitys joudutaan panemaan uusiksi, kun kävikin ilmi, että makulista oli laadittu nikotiinipussiaskin kylkeen pietarsaarelaisessa tehtaassa. No, missä muuten viipyy tupakanmakuinen nikotiinipussi? Voisitteko kuvitella, että poliitikot aikuisten oikeasti kinaisivat yökaudet vaikkapa siitä, että voiko lonkero olla ananaksen makuista? Valitettavasti mekin voimme. Pikaratikat kolaroivat Helsingissä ja se panee kysymään, että kannattiko moisia kaupunkijunia hommata tänne ensinkään. No, kolari paikalta levisi erittäin informatiivinen kuva, josta kävi ilmi, että toinen ratikoista ei ollut kiskoilla. Ja sitten taas se, joka oli kiskoilla, niin se oikein nokalla olevan infotaulun mukaan ei ollut linjalla. Ja lopuksi jalkapalloa. Korkki TV tekee rohkean ennustuksen jalkapallon Suomen mestarista ja ennustaa, että viikonloppuna ratkeavalla jalkapallon Suomen mestarilla on keltainen pelipaita.